suurimmasta ja pimeimmästä arvosta. Kaane porkkanoita. No, minäpä menen herkuttelemaan, jos te ei maistu. No sen kyllä ampalaksi vain vähän. Hei, anna mullekin. Hei! Miksi porkkanoita? Amanda voi syödä ne porkkanat myös. No joo, mutta mäpä syön nyt. Entä sitten Noora? No, mä voin hakea kyllä kotoakin vähän evästä mukaan. Mutta vois mä ottaa vähän porkkanaa. Syömään. No. Amanda! Amanda! Ah joo. Otas rapot porkkanat, jos haluat. Hyvää vihreää kalaa. Miksi mulle ei jätetä yhtään ruokaa? Sä söit jo. Enhän syönyt. Sä söit kaikki. Mä en oo syönyt edes tätä koko kalaa. Anna mulle. Ei, mä syön sitä nyt. Minulle. Mun kala. Mun. Aua! Voitteko te lopettaa riitelemästä? Eikö toi kala ookin mun? Ei, Prinsessa. koska Raquel nyt syöhän sitä. Minun. No ei jaksa enää syödä. Mä käyn kotona nopeasti. Anna kaikki kotiin ja toivotan täällä prinsessan luona. Joo. Nähdään. Nähdään. Tää lähtee. Minä kyllä Tänään mä sitten- kyllä söin tuhrin aamupalan. Mä voin... Noora, mennäänkö sun luo? Joo, mennään vain. Minä saatan jäädä tänne vielä. Onko sulla prinsessa vielä lisää ruokaa? Ei. No mä tuun sunkaan, Noora. Pitää hakea lisää ruokaa. Nyt. Ei jaksa kävellä. No mä oon kohta perillä. Isän kiitos. Täällä on banaani. Onko? Hui, onko se täynnä? Onko? Häh? Onko se banaani niinku täysinäinen? On. Ei, anna mulle. Ei, minä löysin sen. Ja saat noi sun omenat. Joo. Mä nostan nää pöydät. Anteeksi muuten, kun mä heitin pöyhän. Joo, ei se mitään haittaa. Ne ei mennyt rikki ainakaan. Mäpä hain kiikarit. Ne on varastettu. Ihan varmastiko? Joo, mä jätin ne tänne. Au. Kompastuin. Kukakohan se voisi olla? Raquel. No joo, voisi se ollakin, mutta ei sitä voi syyttää, jos ei ole edes tuntomerkkejä, Tänne todisteita. Raquel ei tykkää banaanista. No joo, mutta se Sehän olisi juuri, että Raquel on jättänyt sen banaanin tänne, että häntä ei epäiltäisi. No joo. Pitäisi keksiä jotain kysymyksiä häneltä tähän. Kysytään. Kysytään, Mun puhelin soi, oota hetki. Joo. Pakko vastaa. Sorry Raquel, se sanoi, että tulee tänne sitten, kun se on pessyt itsensä taas. Okei. Koska se kävelee vahingossa vesillä takapäältä. Voi ei. Onko teillä lisää omenoita? Syökö se mukaan ne kaikki? Tuollahan on vielä pari. Jee. No tytöt, haluatteko te banaanin? Minä otan. No okei, ota sitten banaani. Mä otan omenatkin. Juu. Jee. Voi sinua. Kun Raquel tulee, niin kaikki on hyvin. Vai mitä? Joo. Tässä banaanissa on jotain ainetta. Jotain semmoista myrkyn näköistä. Ei banaanissa ole mitään myrkkyjä. Tai no, jos se murtovaras. Kattokaas vaikka. Mä en siinä näe mitään eriskummallista. No sinäpä et ole ruokafani niin kuin minä. Banaanit pitäisi olla semmosia vähän kirkkaampia. Toi on vähän niin kuin, miten mä sanoisin, liian tumma. What? Se on ihan tavallinen banaani. Niinpä.
Te ette tiedä banaanista mitään. Mutta tyhmää riidellä jostain banaanista. Niin. Onkohan nyt kaikki hyvin? Kävinpä sulla... Kampasin hiukseni. Mutta vielä vähän märkää. Oikein hyvin. Voin nähdä. Rakel. Anteeksi, että kesti. Ei se haittaa. Miksi otin nämä? Ja toista olisi sopinut paremmin tämän kaulahuivin kanssa. Noi väitte, että banaani on tavallinen, vaikka minä väitän, että se ei ole tavallinen. Ei se kyllä näytä tavalliselta banaanilta. Niin, katso. Niin, on se tavallinen.